Moi moi vaan kaikille! Tää on mun ensimmäinen video ja siksi tää on semmonen vähän niinku esittelyvideo, joten mennään suoraan asiaan. Mun nimi on siis Nicole Masterfire, niin kuin varmaan näkyy. Ja mä oon 18 levelillä. Kotitalli on täällä Vinerillä. Ja mulla on suunnilleen 10 hevosta. Ja mä ajattelin, että me voitais mennä tässä videossa tutustumaan mun hevosiin. Että eiköhän mennä kuvaan talliin. No niin, nyt päästiin talliin ja mä sain hevoset omille paikoillensa. Niin me voidaan lähteä käymään niitä tässä läpi. Yhdessä vähän nimiä ja ketä multa löytyy täältä. Tässä on Pirate Kasu lempinimeltään. Se on enkkutäykkäri. Tämmönen ruskea musta. Löytyy Eponasta tämä väritys. Se on 11 levelillä. Ja se on mulla tällä hetkellä koulutettavana. Varusteväri on tommonen oranssi. Sitten tässä on Royal Spark, Kimi. Se on mun yksi 3 issikasta. Tää on kans Eponasta löytyvä rotu. Ja tän Kimin varusteväri on tommonen sininen. Ei tumman sininen, vaaleansininen siinä välillä. Kimi on, jos sen väärin muista, niin 9 levelillä. 3. karsinasta mulla löytyy mun Shira. Se on se taisi olla 10 levelillä. Obsidian Angel. Kuptsuma nimeä tällä ei kunnolla ole. Ja tää on tuolta Paddock Islandilta Jarlasta löytyvä väritys Shirelle. Sitten meiltä löytyy täältä mun sporttifriisu, Melody Magic, Maggie, kutsumanimi. Tääkin väritys löytyy Eponasta. Se on tommonen ruskea, taitaa näkyy vähän huonosti. Tommonen ruskea, jolla on vaalea harja. Ja sen varusteväri on vihreä. Maggie taitaa olla 10 levelillä. Sitten on mun ihana Halflinger. Copper Shade. Kutsumanimi Kupari. Kupari on 11 levelillä tai 12, en tarkkaan muista. Ja tää on se tummin väri nyt niistä täältä pelistä saatavista halflingereistä. Sitten meillä on täällä mun toinen 3 issikasta, Sherikis, kutsumanimeltään Sherry. Tää on mun uusin ja sen varusteväri on tommonen pinkki, vaaleanpunainen. Ja se on 15 levelillä. Just sain sen 15 levelille koulutettua. Täältä löytyy mun ensimmäinen pelistä Starcoinsilla ostettu hevonen huom. Se on Lipichan valkoinen, joka löytyy siitä Fort-pintasta, siitä portin vierestä. Mint Secret, ei varsinaisesti ole kutsumanimeä. Jossain vaiheessa taisin kutsua Mintiksi. Sillä ei ole varsinaista sillä ei ole varsinaista varusteväriä.
Tumman sininen on aika käytetty väri sillä nyt, mutta nämä on sen niin kuin varusteet. Ja se on mun estehevosena. Sitten on mun 3. issikka. Tää on mun ensimmäinen issikka, jonka mä ostin Eponasta. Harmaa väritys. Sillä on tommonen vaaleanvihreä, nimenvihreä, sen varusteväri Fortune Guardian ja kutsumanimi on Onni. Ja nimi on ihan siis Onnenvartija, toi pitkä nimi. Ja siksi hän on Onni. Ja muuten näistä kaikista hevosista voitte löytää kans tietoa mun Instagramista. Nicole Masterfire, kaikki pienellä ja yhteen. Niin sieltä löytyy kaikista hevosista ostohetkeltä tehty esittely. Ja sinne mä paljon laittelen kuvia näistä mun ihanista karvapalleroista. No, tässä on sitten mun starteri. Tässä oikealla. Frostlove. Tietenkin starteri, niin ensimmäinen hevonen. Mutta siellä ei nyt ole varusteita päälläkään, nimittäin se oli laitumella tuossa jossain välissä. Eikä ole lempinimeä kunnolla. Tässä on mun poni. Se oli mun ensimmäinen ostama hevoseni täältä pelistä. Ja siellä Party Hunter. Nimeltään ei ole varsinaisesti lempinimeä. Ja se taitaa olla 10, 11 levelillä. Ja hän on 15. Ja ei tässä muuta. Tää taisi olla ensimmäinen video. Kiitos kun katsoitte. Muistakaa tilata jos haluatte. Nähdään ensi kerralla.